No niin. Nyt ollaan järvellä, Blogijärvellä. Katsokaa. Katsokaa näitä kauniita maisemia. Katsokaa ihmiset ja ihailkaa. Syksy on saapunut ja siltihän tuo aurinko paistelloo ja suht lämmintä, että vesikki on aika lämmintä vielä, että ei sen puolelle. Mutta ei siinä sen kummoisempia. Ensi viikolla pitäisi Urjalassa lähteä käymään. Ja sittenhän olisi, minä olen muuten unohtanut sanoa, niin joku oli Instagramissa, niin halunnut minun vaimolta ostaa pikkuhousut. Satasella. Satasella on halunnut ostaa pikkuhousut. Vielä on ilmeisesti haluttu vähän vetää hanskaa. Vähän joku halunnut pitää sitä vähän händyä, mutta ei nyt kauppoja tule kyllä. Mutta on niitä täytyy sanoa, niin kyllä sitä kaikenlaista tähän niin maailmaan mahtuu. Mahtuu, että kylläkö se varmaan naisille on tuolla netin ihmeellisessä maailmassa, niin kaikenlaiset tuommoiset ehdotukset ja pikkuhousujen ostajat, niin varmaan ihan tuttua puuhaa. Että halutaan ostaa pimpihajuiset housut, että päästäis vähän vänkkäämään häntyyn. Ei pojat, ei. Ei. Se on ostettava kaapasta. Kaapasta niitä pikkuhousuja ja vähän uitettava sillipurkissa, niin ehkä siihen saapi sitten semmoista todentuntoa. Vähän mielikuvitusta käyttää, niin voipi päästä semmoisen niinku tunnelmaan, niin sanotusti. Kyllä! Lunssa on tuossa ollut ja tosiaan kyseltiin eilen, että mitenkä se mun naama näyttää niin punaista, niin no onko, että nyt herranjumala, sehän on monen kerran niin palannut tämä, sehän on semmoinen ruskeen punainen oikeastaan, että siellä mennään jossain kohti semmoisia raitoja ja ihan, että raetoja ihan, että tummia semmosia ja vähän vaikka minkä värisiä, että onko se palannut niin monesti, kun minä olen täällä järvellä ollut. Semmosta se on tämä elämä. Eilen sitten muuten karkas sitten semmonen arvioisin ehkä, että 7-8 kilon väliin oleva kuha, että no se pystyy, minä en nyt ollut kahden vaan, se saattoi olla haakin. Mutta sitten kun minä olen tarkemmin ajattelut, niin kyllä se täytyy olla kuha. Että olipa kumpi tahansa, niin oli nimittäin iso mötkele ja näköhavaintohan minä en sitä suonut sitä kalasta, mutta voi hyvää päivää, että se painaa kuin veturi. Se on niin kuin veturi on siinä. Siinä olisi mennyt se vitosen, jos olipa se nyt kuha tahakin, niin olisipa mennyt ennätys kuule uusessa, no minä. Mulla kävi semmonen pikku haaveri, että mulla kun on tämä vertikaalivapaa, niin väsytystilanteessa, kato kun rupesi nostamaan, niin tässä kun nyt on peakalo näin, niin se osuu tuohon liipasimme. Noin. Ja sen jälkeen se sai se kala vähän liikkoa löysiä, tai sai löysiä ja se on silleen selvä. Se pääsi irti. Että se ei olisi kärsinyt sitä. Muuten se olisi voinut tulla. Hyvältä se näytti alaku, mutta helvetin sormi osuu tuohon liipasimmen. Perkele, oi saatana. Sinne meni saatana. Mutta se pitää ei sille maha mitään. Sillä hetkellä kyllä vituutti, mutta niin, ne kuuluu tähän kalastuksessa, että joskus tulee hyviä onnistumisia ja joskus sitten epäonni hiipii mukaan tähän touhuun. Mutta kyllä se vielä. Ei anneta peris, niin vielä se tullaan sieltä. Se vielä tullaan se kaveri sieltä ylös.
Pakkohan se nyt on se vitosen kuorikko tälle kautta. Vielä on aikaa. Isompi haukikin on mahdollista vielä saada. Mutta eipä tässä tämän kummosempia. Tosiaan uudella kameralla mennä ja olen ollut tyytyväinen aparaatti. Eli tämähän on Canon. Mikähän se oli? Canon PowerShot SX730HS. Se taisi olla. Mutta joka tapauksessa siinä on tuommoinen kientyvä näyttö ja sieltä nähdään omaa kuvaa kun puhutaan ja näin poispäin. Mutta ihan ei mitään, oon ollut tyytyväinen. Äänikuva on hyvä ja näin poispäin, niin onpahan ne kunnossa, niin ei tarvi ihmetellä. Ihmetellä ja näin. Mutta minäpä lopettelen tähän. Nytten minun täytyy jatkaa täällä etsimistä. Minun täytyy jatkaa kalan etsimistä. Minä olen sen kalan perässä. Minä etsin sen nyt. Mutta meikä lähtee etsimään kalaa ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.